faktahan se, että tässä kaupungissa on vaan yksi sheriffi ja se on mä. Se on coachi Ville Kalle, Märkä Simo, pienissä häissä. Mä oon öissä töissä, en missään myymälöissä. Vähän jäissä, pienissä häissä. Matsi, onneks meil on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Mä oon häis, perjantaita lauantait. Sä saat lampait, jos sä oot jäis. Ja istut vaimonka himas, sen jälkeen koko loppukauden oot filas. mitä äijä? No eihän täs misis, mä oon häis, mut en koskaan naimisis. Coachilla on puku päällä ihan muista syistä. Kentän laidalkin on ihan päädyis. Aamu taas, ihan hirveä hedari, meen aina rajojeni yli. Muhammed Ali, häppäreletty koskaan coachiin näkee. Mä vedän himas etukäteen, elän määräilijä mäkki safkal. Viikon loput mä oon aika.